Joo, tervetuloa taas tämän Minecraftin pariin. Tää on nyt kolmas video. Nyt lähdetään tuonne luolastoon pitemmälle, kunhan ei posauteta itteä sillä creeperejä. Vois katsoa, onko mulla... Mä oon saattanut laittaa juu. Äkkiä normaalille takaisin. Onhan mulla kaikkia mukana. On. On myös tortsejakin. Jotenkin vähän veikka. Saatan. Niinku. Laitetaan tuohon torchi, niin se jonkun verran laistaa tätä paikkaa ja tuohon. Ehkä tännekin niinku seinälle. Vähän tuntuu turvallisemmalta. Otetaan tästä näitä. Koalia. Mitenköhän täällä on optionsista? Tuo 50. Sori vaan nyt, kun tässä videolla näkyy tällaista. Tätä nyt on. Ja on. Suuri paikka. Laitetaan tuohonkin. Onko... Mitäs täällä? Täällä mitä? Aan täällä tähän jatkuu pitkälle. Täällä ei enää onneksi mitään. Laitetaan siihen vielä torchi. Tähänkin vielä. Oikeastaan. Sinut laittaa. Ehkäpä. Se on hyvä tuossa. Sitten on tavallaan niin joka puolella. Tästä otetaan kiveä samalla kuin tuota koalia. No nyt ei kyllä mennyt hyvin. Voi tehdä. Niin, mun olisi pitänyt ehkä ottaa puuta mukaan, niin mä olisin voinut tehdä täällä lisää noita tortseja ehkäpä. Tai sitten näitä hakkuja. Pitäis ehkä mennä. Se oli sellainen se tyhjennettiin aika äkkiä. Tässä oli jossain matkan varrella. Tuossa oli. Ja mä otin. Onko tää jo tämä niinku. Tää jo tämä meidän paikka. Pitää muistaa, että mistä tultiin ulos. Mitäs täällä on? Onko täällä paljon elämää? Mitäs täällä? Täällä paljonkin. Elämää kuinkakin paljon. Ja tää tulee tähän niinku. Ihan hyvä luolasta on tämä. Tuonne emmeen vielä tästä. Mä otan nämä. Koalit. Sitten tosiaan joo. Jos kovin paljon häiritsee nuo. Välillä saattaa kuulua näppäinten äänet tai hiiren klikkausääni, niin sanokaa pois, vaan mä vaihdan sitten takas siihen huonompaan mikrofoniin. Tää ei oikeastaan enää voi laittaa pienemmälle, kun sitten ei kuuluisi mikään ääni melkein. Joo. Vielä pitemmälle luulua. Otetaan tuosta lisää noita. Se olisi ehkä parempi, kun se olisi niinku tälleen tuossa. Pistäkää mulla Rotten Flashi, en tiedä. Tänne näin mennään. Ei oo vielä ihmeä, kun mä tullut yhtään monsteria vastaan. On mulla tuo sen tää normaalina. Tämä menee rikki ihan just tuossa. No ei mennä. Nyt mennään. No ei mennä. No ihme, kun kestää pitkä. No nyt meni, sinne meni. Taisi olla se yksi. Eiku niin, se oli miekka. Oho, mitäs ihmettä, tuossa kävi jotakin äsken. No niin, se on miekka. Niistä sitten on ehkä hyötyä. No, laitetaan näitä. En kyllä varmaan tarvis noita tänne mukaan noita.
Nyt on kuullut jotain muutakin. Täällä on yli katossa vielä. Paljonkin. Mitenköhän mä nyt... Lisätähän tähän. Mä lähden sinut tälle. Mä en nimittäin aloittaa sinne spawnin aikuun. No nyt sinne kyllä saa spawnin aikuun. Laitetaan tosta vähän. Laitetaan hiekkaa tänne. Täytää tuokatko tuosta. Ihan turhaa katella, kun ei sitä ajattelee tällaista. Ainakin ylettyy paremmin tähän. Yllä olevan koali. Sitten samalla jotain viinimarina. Miksi näiden pitää laittaa näitä tänne ylös? No. Tässä on tullut hyvin expaakin. Mitäs tässä? No niin, mä tarvin kyllä ensinnäkin paperiakin, että pystyy tekemään kirjoja ja sitten kirjoista vasta pystyy tekemään kirjahyllyjä. Nohan tänne täällä tulee koalia. Pitäis muutakin löytää kuin koalia. Ois ihan hyvä. Käydään täällä katsomassa mitä täällä on. Täällä ei mitään. Just niinku arvasin, että tää on tällöin. On tällainen ympärikulkeva. No, nyt on tämä katsottu. Otetaan ehkä. Otetaan tuosta ainakin. Käydään täällä. Mä otan tästä nyt nämä cobblestoneet pois, kun tää oli vaan niinku tällainen ympärireitti. Niin tässä ihan turhaa on tätä 5000 kiloa cobblea. Samahan se olisi, olisiko tähän jättänyt komplet vai ei. Otetaan. Nyt voidaan tehdä jotain kivestäkin jotain. Taloon siis. Tehdä kivestä jotain. En tiedä kyllä mitä. Tästä tehdä kivestä hakkuja tällaista. Joo, eiköhän toi 40 riitä. 42 on nyt. Lähetään nyt pois täältä. Oottaako? Siellä taitaa olla yö, kun täällä ei ole yhtään niinku zombeja tai tällaisia. Jep. Se oli sellainen luolasto. Ai niin, täällä on tämä toinenkin suunta. Tänne tämä... Yksi suunta vielä on siellä näkee jo tuosta näkee. Jaa, sillä on sellainen. Tän, tollanen tyyppi. Tuohan tän. Mä kuulen hakkuvaunaa sitä. Sillä on muuten ihan varmasti tää muutakin porukka. Nyt kun avaan tämän, niin... Sillä tulee jotain paljonkin porukkaa ehkä. Ei näe sellaista. Se on hyvä kun näkis niin. Laitetaan tuohon tollanen. Ei tuu vesi. Kiusaksi. Tuohon pakko laittaa lisää. Mun pitää käydä näköjään tekemässä lisää hakkuja. Tässä olisi kyllä hyvä, kun mä olisin löytänyt ironia tällä reissulla. Eiköhän mä edes otan näin paljon näitä täkoalia. Tarvin näin paljon. Ainakin soihtuja sitten on ihan liikaa. Ihan liikaa tosiaan. Nyt on niinku ton verran. Mennään täällä käy. Onko täällä mitään? Tää vie ulos.
Sinne en mä mene. Sieltä löyä ironia tai koalia kumminkaan. Mutta niitä tietä, että täältä pääsee ulos kans tältä reittiä. Jep. Nyt täältä pois. Voisi syö vähän porsasta. Tuolla on joku paikka. Laitetaanpa tuohon. Noin. Sieltä lähtee nyt vesi pois. Niin toivottavasti. Kai pukista vettä. Joo. Johan sitä ironia löytyy. Sitä sentään tällä saa. Voidaan tehdä ironista itselle. Ainakin hakku. En mä varmaan muuta tarvitse. Miekka, toinen ehkä. Ei, mulla on yksi miekka. Ehkä sillä pärjää jonkun verran. Jep. Tähän tästä nyt. Mä katsin vielä maassa lisää, mutta ei ollut. Jep, käyn täällä. Mulla kyllä loppuu ihan... Ihan just niinku noin. Siellä on zombi. Ei mennä sinne vielä. Tulee aika isot kaivaukset. Rupee miettimään. Täällä voi olla aika paljon tätä stuffia. Koalia sun muut. Koalia varmaan eniten ainakin. No voi. Nyt on vähän huono juttu. Otetaan tuo vielä tuosta. Jos mä saan sen jolla. Sitten tulee vielä koalia. Sitä tää ei kyllä tulla. Ja zombi tulee lähemmäs. No sitä tää olis siellä. Sinne menee nyt suunnistetaan pihalle. Ulos täältä. Sitten vois käydä tuolla, mutta nyt tosiaan pois täältä luolasta. No niin, jotakin saatiin sentään. Näin. Täällähän sata... Ui ui, hämähäkki. Älähän kuule sinä minulle. Au. Kovin paljon ainakaan päätös. Tuo creeperi on vähän tommonen epäilyttä, että kunhan nyt täällä ei. Huhhuh, sinua vähän. Ai ai, säikähen sinua. Mikä tommonen ovella hyökkäys. Äkkiä tänne sisään. Hyvä, kun sitä lunta eivät tule niinku tohon. Tänne menee nuo. Mulle käytetään. Näistä taitaa olla tänne. Ihan tarpeeksi koolia. Tää on nuo ja sitten nuista vaikka. Kyllä varmaan ehkä riittää toi 4. Tuo tuonne. Sitten bone mealia sitten. Oho, mullahan oli vielä tuo. Voi. No se on ollut vielä yksi akku. Missä mulla on täällä yksi puu? No tosta mä en voi kyllä tehdä mitään. Mitä tehdä näistä puu? Otetaanhan sille, että voi tehdä ton verran. Otetaan noin. Tehdään ekaa tästä niinku tikkuja. Tehdään vaikka... Ehkä tällä kolmella. Nyt niitä on kyllä 4 sitten jo. 4 pärjää.
Hyvä, nämähän kuulee ihan hyvin tunnista. Sinä menet sinne. Kato, jää ylikin. Otetaan nuo. Joo, pitäis ehkä. Jep. Sitä tekee Iron pickaxen ainakin yhden. Noin. Kaksi tikkua. Noin. Tuo olisi ihan hyvä pitää tuolla. Niin, tuo vaikka. Mä tarvin kyllä kaikkea näitä. Hii. Sinä menet sinne. Sinäkin menet sinne ja sinäkin sinne. Noin. Miekka. Laita Iron Swordi tänne. Mä en halua kuluttaa sitä vielä nimittäin kovin paljon. Olen mun Ironi. Saappaisiin tarvii sen. Niin tarvii. Mulla jäis yks. Mä saisin rintapanssari just näillä. Ei kiitos. Jep. Otetaan nuo mukaan. Let's head. No niin, mennäänpä sinne takaisin. Mennäänpä tänne. Tänne näin. Takaisin. Lumisadetta ja kaikki. Kävän tuolla tehdään tähän tällainen. Tämähän on iso. Tää on niinku tunneli. No terve! Haluaisit sit tulla tänne niinku. Meillä täällä on mitään. Siinä kuule palaa zombit ja kirkkaasti. Ja lisää koalia vaan löytyy. Muuta ei ookaan. Tästä saa tätä expani. Sitten vaan pitäis tehdä se. Koska ei haluaisi menettää näitä kaikkia expoja sitten. Pitäis laittaa nää käyttöön jotenkin. Se on vaikea kun ei oo. Ei saa tuota. Mikä se on? Enchantment. Tappaleja vielä, kun pitäisi timantteja saada ja sitten obsidiaania ja se obsidiaani hankinta ehkä. Ennen sitä kyllä pitäisi saada timanttia, voi sitä mikä se diamond pickaxe. Sillä voi sakata nopeampaa sen. On täällä on vielä katossa lisää. Eli kaksi. Eiku neljä palikkaa siis. Onko siellä? Ei. Siellä ei ole. Noin. Tuossa oli. Aika montakin palikkaa koalia. No, laitetaan tuolla tuo siihen palikka. Jep, johonkin suuntaan mä en ole vielä lähtenyt. Onko se tuolla? Vai täällä? Täältä taisi päästä ulos. Jep, tuolta pääs ulos. No, tuolla. Jep. No nyt mä oon ihan
hukassa. Tuolta pääsee sinne. Mä oon käynyt tuolla. Mikähän mä nyt sinne meen? Tästä itelle reitiin. Laitetaan tuohon vielä valaistuksen vuoksi. Onko täällä edes mitään niinku? Onko täällä mitään? Jaa. Kännykkä. Tuli viesti. Noin. Täällä on aika tarpeeksi valoa. Siinä on porsas siinä. No. Sori vaan, porsas. Tapoin sinut. Joo. Tosiaan. No. Nuo voitte pois. Ja kyllä on hyvä tälle ottaa. Niin. Otan tästä vähän, niin jos saisi flinten stiiliä. Eikö flinttiä vaan tässä. Just tuo. Yhden tommosen. Jep. Mä vaikka sitten tuonne alaspäin mennään ehkäpä. Tässä jossain. Joo. Nyt mennään takaisin talolle ja sitten luultavasti lopetellaan tähän tämä episodi. Kunhan ollaan täällä vähän nyt niinku stuffia järjestelty. No, sinä, niin. Tähän kuule. Mitä tehtiin? Tällä. Miten se oli? Tehdään flint and steel. No. Sitten. Noita mä en tarvi sinne mukaan. Otetaan tosta yksi tollanen. Sillä voi paistaa yksi possu. Jep. No, tähän sitten lopetellaan tämä kolmas Minecrafti. No, jos pidätte videosta, niin tykätkää, kommentoikaa, lisätkää suosikkeihin tai sitten ja supatkaa kanava eli tilatkaa. Joo, tämä taisi olla tässä, että joo, moro.